Jes, Box. Oikein hyvää huomenta kaikille. Lähdetään tuossa vähän pelailemaan. Ja kuten kuvasta näette, niin ei olla tällä viikolla vielä pelattu peliä. Ja. Meillä on uusia äijiä aika lailla tiimissä. Toki osa on semmosia, millä olen pelannut aikaisemmin tietenkin. Kuten Duseini, niin sillä ollaan pelattu aikaisemmin. Mutta siis tällä Totsi-versiolla ei. Samoin kuin ei ole vielä Keinilläkään ehditty peliä pelata. Sitten McDavid on semmonen kans, tällä kertaa Totsilla en ole vielä ehtinyt pelata, samoin kuin McKinnoni. Joo, ei olla vielä silläkään pelattu. Barkovilla ja Selänteellä ollaan, mutta Huberdoillakaan ei olla vielä peliä pelattu. Saattaa olla vähän kankeeta toi pelaaminen nyt sitten. Kun on sitä taukoa ollut Makaron kanssa, mikä eilen nostettiin, niin sellainen, millä ei olla pelattu, ja sitten on Kemperi otin nyt tonne maaliin. Testaillaan vähän sitä, katsotaan, että miten se torjuu. Jos ei se torju mitään, niin sitten otetaan toi Koskis Mikko takas maalille, et eipä siinä. Moni parjaa sitä Koskista, että on huono maalivahti ja näin, mutta mä oon kyllä tykännyt sit Koskista. Tokihan nyt kaikille maalivahdeille käy sillain, että sattuu tulee semmosia pelejä, että ei saa oikeasti edes pukukopi ovekaa kiinni, mutta se on vaan sellaista. Ja yhden abilityn laito on sama, mitä mä oon pitänyt olla Koskisella. Että jotenkin tuntuu, että ei näiden maalivahtien noin abilityillä, niin tuntuu, että ei ole mitään väliä, mikä siellä on päällä. Että moni sanoo, että pitäisi olla posti päällä, mutta te kyllä sanoo, että paskan marjat ei ole mitään. Mulla oli joskus joku maalivahti, muista enää kukaan, mutta sillä oli se. Niin kokeilin sillä, että pidin sitä abilityä päällä, pois, päällä, pois, päällä, pois. Ja mitään eroa en huomannut. Ihan yhtä hyvin tai huonosti torju, mutta joo. Se on siinä. Ai niin, ja tää Katsakon kanssa on tälläkään ei ole peliäkään pelattu. Tää on ihan mielenkiintoinen lappu, ja tää on vielä semmonen kortti itelle, millä on tosi vähän. On mulla joskus ollut joku versio tästä jossain aikaisemmissa NRS, mutta tässä ei ole ollut kertaakaan, että statsien puolesta pitäisi olla kyllä ihan niin 5-5 kortti kuin vaan olla ja voi, että jos nyt jotain huonoa täytyy yrittää hakemalla hakea, niin sitten ne on noin aloitukset, mutta eipä tämä nyt mikään sentteri olekaan, mutta 92 kyllä sillä pitäisi niinku pystyä aloittamaan ihan selkeästi, että siinä ei ole mitään. Joo, eipä siinä, ei läti sitä yhtään sen enempää, lähdetään pelaamaan. Huhhuh, kylläpä sai kauan ettiä vastustaja. Minuutti tolkulla, yleensä löytyy instana, mutta en tiedä kieliikö tää nyt siitä, että jengi on sitä lopettanut. Toivottavasti tulisi sellainen rento peli, eikä mikään hikikäsivihu, semmoista peliä ei jaksaisi kyllä yhtään niinku hieroa tässä. Viikon ensimmäinen peli, niin heti. Jaha. Taisi olla hikikäs. Voi voi. Ja Hedmani siitä rähmälleen heti hyvin alkaa. Thompsonin poika vetää jalat alta. Pretty good chance here to break a scoreless game. The first power play of the game gets your best guys on the ice. Makari. Slides the puck over. Quick pass. Makarille uudestaan ja että tuntuu vaikealta tää pelaaminen, voi herra jumala. Hieno syöttö. Ja siitä heti kiekko ei meekään maali, hetken näytti jo siltä, että menee. No, Kemperi sai yhden ainakin kiinni. Tää tuntuu jotenkin taas niinku aika nihkeeltä tää yhteys. Tää ei lupaa hyvää kyllä. Ihan minne sattuu menee noin syötötkin.
Ja taas on vihu läpi, ei oo totta. Aha. Siitä Panarin, ei edes maalia kohti. Oi voi. Sieltä tulee maali. Toinen vai kolmas veto maalia kohti ja sinne painuu. Joo. Kyllä, kyllä. Sieltä kahteen yhteen tuntuu kyllä niin jotenkin taas semmoselta tää yhteys, että ihan kuin tervassa luistelisi. Tuntuu, että McDavidkään ei luistele, niin silloin tietää, että on kyllä tota... On yhteydessä kyllä nyt jotain vikaa taas. Se on niin nopea normaalisti silloin, kun yhteys on tosi hyvä, että niin tarvii paljon ihmetellä. No. Ei kun luistelee suoraan tätä omaa maalivahtia päin ja sitten saa haltuukkoa ja voi jumaa. On turhauttavaa, todella turhauttavaa. Siihen se Raili jää hetkeksi aikaa jumiin siihen. Mees nyt pinni. Mene. Keskittyä tuohon maaliin. Uistele Keini. Ei riitä mukaan jalka. On tää nyt ihan älytöntä. Ärsyttää pelata tämmöstä peliä, missä tota, ei vaan yksinkertaisesti niinku luistele noin omat äijät tarpeeksi. Varmaan tiedätte tunteen,
mitä tarkoitan, että kyllä sen niin kuin ihan selkeästi huomaa, milloin se yhteys on hyvä ja milloin se ei ole. Että... Sitten ei muuta kuin viimeiseen erään, toivotaan, että tämä olisi nopeasti ohi tämä peli ja täytyy kokeilla käynnistää pleikkaria ja näin, että josko se yhteys sitten vähän paranisi tai jotain, kun ei, jos tämä on tällä tasolla tämä pelattavuus, niin ei kyllä jaksa oikeasti montaa peliä tänään taas niin kuin pelata, että se on ikävää kyllä. Siitä Kane vedetään vaan snipeilla. Sinne viivaa Hedmanille ja oi. Sinne Duseinille. Ei. Joo, me otettiin boksi siitä sitten Hedmanilla yllättäen. Sillä saa kyllä jäähyä tosi herkästi. Muuten hyvä lappu. Ei saanut makari siitä. Siitä nyt. Kyllä. Olikopa toinen alivoimamaali tähän peliin. Taisi olla. Joka tapauksessa ensimmäinen maali Makarille. Vielä kun yksi maali saatais, niin sitten olisi toi... Niin kuin maksimipisteet tästä rivalsottelusta, että se nyt ihan se sama, että voitetaanko me tätä, mutta kunhan nyt saatais vaan ne maksimipisteet, niin saisi sitten joskus ehkä vähän niitä pakkojakin. Olipa hieno syöttö, oi herra jestas. Ei mennyt kuin 15 miljoonaa kilometriä ohi toi. Ei. Ja Johnny Hockey siitä. Siinä oli hyvä paikka Johnny Hockeylla. Ihmettelen, että kun ei laittanut. Yleensä kyllä laittaa tollasista. Sitten Barkovi. Ei, kun menetetään. Siitä snipeilla. Ei ku Price vaan ottaa. On se kone. Selänne kamaan. Kyllä sulla on jalkoja, mutta missä ne on ne jalat? Tätä mä just tarkoitan, kun ei luistele, niin ei luistele. Sinne Panarinille, ei. Mihin ihmeeseen tuo syöttö taas niinku lähti? On se kyllä niinku... Ja taas aivan minne sattuu menee toikin syöt. Here after that hit. Puck picked up, trying to shake the defense.
ei mennyt tosta. Ai herra jumala, siis niin pommin varma maali kuin vaan olla ja voi, ja ei mene. No. Siitä vielä. Ei. Muutama sekunti. Vieläkö ehtis? Ja vielä ehtii. Aikamoinen. Johnny Hockey painaa se 3.2 sekkaa. No saatiin just se 5 maalia. Tavoitteet saavutettu ja näin. Saadaan maksimipinnat vaikka hävittäisikin. Hyvä homma. Vieläkö tekee vihu? Ois ollut aikamoista, kun 0.1 sekkaa olisi jäänyt pelikello. Noin, ja siitä sitten jatkoaika käyntiin. Jatkoajat on kyllä välillä on kyllä aikamoisia, vaikka miten hyviä paikkoja et itse saa maalia, ja sitten kaveri tulee vaan jollain pikku lirulla, ja se on siellä heti. Hei. Nyt taitaa tulla maali. Tää on sen näköinen hyökkäys, että hilähtää pim. Siitä Keini. Oisko snaippi? Ei. Price, älä tee tolla. Ohi, joi, joi. Mitä mä pelleilen siinä? Minä antaa Keini runtua, nyt mennään. Ei luistele Duseinikaan. Ja sinne vaan maalin kulmalle kiekkoa, mutta kun ei saada pelattua. Hei, älä nyt jatkoajalla siellä pyöri, ihan totta. Oho, hieno syöttö. No, ylivoimalle päästään. Minuutti 42 sekkaa olisi vielä tässä aikaa nyt sitten yrittää tehdä maalia. Toivottavasti ei jouduta rankkareille, koska ei tällä hetkellä ei ole lapasia. Ei ole lapasia siihen hommaan. Miten se nyt? Mihin se jäi? Ja me otettiin nyt boksia sitten. Oi voi. No, 3-3 vastaan taas. Thompson's looking to put this one away with his zone ability, guys. We know how dangerous he can be here in overtime. Toronto's got it and they're on the attack. Takes a wrist shot. Oh, what a save in front. McDavid. Ei menetellä kiekkoja noin helposti. Se oli hieno yritys. Nyt tulee maali. Ei tullutkaan. Olisi voinut tulla. Siitä Primolle.
Että nämä yritykset on kyllä hienoja. Joo, siellä on kaveri. Ja rankkari. Ei. Ei tullut rankkari. Ajattelin, että tosta olisi tullut, mutta no joo, toisaalta. Jaha. aikamoista räpeltämistä on ollut tää jatkoaika kyllä. Oi Jeesus. 23,5 sekuntia. Face off here in the neutral zone and we are back underway. Toronto's ready to go on the attack. Almost lost the puck but hangs on here as play continues. Blocked in traffic. No ei lähde syöttö. Ei vieläkään lähde syöttö. Wow. Niin Foxi painan nyt. No eipä tässä riitä aika. Rankkareille meni. Ai että nämä rankkarit on kyllä aina yhtä tuskallisia, kun ei osaa yhtään, siis ei yhtään torjua tällä niinku maalivahdilla. Ja Kane laittaa. Ai niin, mä laitoin sille tuon abilitynkin päälle, mikä vaikuttaa noihin rankkareihin ja läpiajoihin, muistanutkaan. Sillä on Matthews. Jaha, mitäs me kokeillaan Dussella? No ei siinä tarvinnut paljon kokeilla, kun kaveri jäi ihan paikalleen. Niin. Ai. Toi oli taas semmonen ihan perus mun joku torjuta. Yritä pikkusen liikkua ja mitään ei tapahdu. Ja Patrick Kane laittaa tylysti kiekon maali. Ai. On se upean näköistä, kun joku osaa torjua tuolla maalivahdilla. No se oli kyllä niin kesy yritys, ettei taas niinku mitään tolkkua. Voi herra jästäs. Ja nyt ei mennyt tohon heittäytymisen kikkaankaan. Jaha. Se on tasan nyt nää rankkarit sitten. Voi että mikä puukäsi ratkaisu, toi näytti niin hirveeltä toi. Ai. Oi että. Ja kaveri vetää ohi siitä. Voitettiin. Oli kyllä taas. Ai että. Ei kestä pokka näissä rankkareissa. Ah, tää on niin hirveetä räpeltämistä. Aina. Oi. Näitä saisi kyllä toisaalta tulla enemmän, koska näissä tulee väkisin näissä rankkareissa aina hymy huulille, kun ainakin omalta osalta, kun ei vaan yhtään osaa olla maalivahdilla torjua. Ja sit välillä noin rankkariyrityksetkin on kyllä semmosia räpellyksiä, että alta pois, mutta no. Tää oli tämmönen matsi. Matsi nyt sitten tällä kertaa, että eipä siinä. Katellaan joku toinen päivä taas. Morjens.